Meillä on vieraana Rasmuksen Lauri tällä hetkellä. Huomenta, huomenta. Huomenta, täällä heräillään. Sulla onkin nyt tipo päässä itse asiassa. Tuossa levyn kannassa näytä vaan Nivalla, kerro vaan siitä. Siinä niin. Näkyy vielä tuota vanhanmallista tukkaa. Viikon kuluttaa keskiviikkona Rasmuksen kokoelmalevy on kaupoissa. Niin, ja siinä levyn kannassa on tuommoinen tuo tukkamalli, missä on vielä noita pörröpää. Niin, ja sulkia päässä. Mä itse on siis aikoinaan kuulunut siihen ikäluokkaan, joka matkusti ihan tuolta kuule Kaskisista asti Helsinkiin, että pääsi Jyrki-ohjelmaan katsomaan, kun Rasmus soitti. Eikä. Joo, joo, ja mulla on myös itsellä ihan kirkkaan punainen tukka, mikä oli laitettu samalla tavalla piikeille kuin sulla oli, koska se oli niin makea juttu. Voi vitsi. Mutta sä oot nyt rohkaistunut kuitenkin, Lauri, ja luopunut tosta sun piikkitukasta, mikä oli kuitenkin aikamoinen trademarkki. Niin, no... Joo, ehkä se liittyy tuohon johonkin aikakauteen ja siksi valitsimmekin tuollaisen kannen tuohon kokoelmaan, että se jotenkin noin höyhenet päässäni kuvastaa sitä aikaa aika hyvin. Ja tänään on pipo vaan sen takia, että oli niin sairaan kylmä lähteä tuolta sateen syksy ja iso villapaita päälle ja sitä rataa. Ja kaikkein helpoinhan se on muutenkin lyödä päälle. Näin on. Mutta onko teidän keikoilla paljon semmosia sun näköisiä tyttöjä tai poikia? On kyllä. Jonkin verran aina, että joskus jopa pojat sanoo, että ne näyttää enemmän niin kuin multa kuin mä itse. Että eturivissä on aina väliin sellaisia. Ja sitten yksi kerta, kun mä nyt pistin valkoselletin tuossa vähän aikaa sitten, niin meksikolainen yksi semmoinen poika, niin se matkii kaiken, mitä mä teen. Ja sitten sillä on tosi tumma tukka, niin se oli joutunut valkaisemaan sen letin joku 20 kertaa tai jotain varmaan, että se sai sen niinku... samanlaisiksi. Siis Laurihan on Suomen David Beckham, jonka tukkamallia siis matketaan. Joo. Poikkeuksetta. Minkälaisia faneja noin noi eteläamerikkalaiset tyypit? Ne on hirveen jotenkin sellaisia rohkeita. Ne tulee juttelemaan ehkä helpommin kuin missään muualla, vaikka ne ei osaisi kieltäkään. Suomalaisilla itseni mukaan lukien, niin on vaikeampi lähteä puhumaan vaikka englantiin, jos ei ole ihan varma, että meneekö se nyt oikein ja että osaanko mä ja piisaako juttu, mutta ne tulee jotenkin silleen selittämään sitä vaikka kehon kielellä sitten. Niin siellä on kuitenkin paljon faneja, jotka pitää teitä niin todella isoina tähtinä ja siis oikeasti ihailee ja vähän hirvittävästi varmasti jännittääkin sitä kohtaamista sitten kun näkee, niin mitä niillä faneilla sitten asiaa? Mistä ne juttelee? No monesti siellä on jotain, kova semmoinen niin kuin avaus on, että soittakaa tänään se ja se biisi ja, tai jotain vastaavaa. Sitten, en tiedä, ehkä sitä valokuvaa otetaan ja nimmaria ja sellaista. Monesti se tilanne on vähän jännittynyt molemmin puolin tavallaan. En mäkään tunne niitä tyyppejä, sitten ne tavallaan kuvittelee ehkä, että ne tuntee jonkin verran mua. Ai se jännittää niinku toisinpäin, että suokin jännittää, kun ne hullut meksikolaiset tukanvalkaisijat tulee repimään hiasta, niin mikä niin sit niinku jännittää? Onko se se, että ne tekee jotain hullua, leikkaa tukkaa saksilla tai... Meillä ei ole sellaisia niinku faneja, että ne olisi käynyt tavallaan kimppuun, että niin. Ne on kyllä tosi kiltisti, tulee vaan jutskailemaan, mutta... No Suomessakin teillä on kuule ainakin todella ystävällisiä faneja. Kirsi on nimittäin lähettänyt meille jo eilen tänne paketin, missä Kirsi on siis viiden lasten, siis Kirsillä on 5 lastenlasta. Ja ne on kaikki hirveitä Rasmus-faneja. Ja Kirsi on kutonut, Lauri, sun pojalle villasukat, turkoiset sukat, voi jossa vitsi. On vielä oikein keltaisella kiitos, tekstiä kaikki. Kirsi. Mitä veikkaat, meneekö käyttöön? Totta kai menee. Nämä on varmaan ihan oikein kokoisetkin vielä. Osaako teidän perheessä kumpikaan, sinä taikka Paula, niin kutoa sukkia? Joo, en tiedä. Paula saattaisi vaikka osatakin. Minä en kyllä osaisi. Ompelukonetta osaan käyttää, mutta siihen se jää. Tarpeeseen tuli siis sukat. Kiitoksia Kirsille.